Oikein hyvää torstai-aamua ja tervetuloa tähän Flumenian järjestämään markkinoinnin menestystekijät webinaarisarjan webinaariin. Ja tänään tosiaan tullaan puhumaan yhteiskehittämisestä. Ja mulla onkin oikein mukava ja ilo tässä toivottaa mukaan tähän lähetykseen hetken kuluttua meidän vieras Hirvasen Matti. Eli tullaan tänään Matin kanssa käymään läpi sitä, että mitä oikeastaan yhteiskehittäminen on, ja hieman sitten tarkastellaan myös sitä, että mitä yhteiskehittäminen voi tuoda yrityksille, erityisesti siihen sisäiseen yhteistyöhön, ja totta kai meidän näkökulmasta, kun markkinointitoimisto Flumenia on, niin halutaan vähän katsastella sitä, että miten esimerkiksi yhteiskehittämisen menetelmät voivat auttaa yrityksiä tekemään vaikuttavampaa markkinointia. Minä olen Virtasen Sanna, markkinointitoimisto Flumenian perustaja ja markkinointistrategiksi ehkä itseäni parhaiten tälleen ammattititteliltä kutsun. Tosiaan olen ollut alalla erilaisissa roolissa lähes 20 vuoden ajan ja nyt myös oman yrityksen yrittäjänä ja kehittämässä vahvasti markkinoinnin toimintamalleja, ei pelkästään meidän omassa liiketoiminnassa, mutta myös tietyllä tapaa ehkä koko markkinointialalla. Eli nähdään siellä paljon asioita, joita olisi hyvä yritykseen miettiä, että miten asioita pystyttäisiin tekemään eri tavalla ja saada uudenlaisia ratkaisuja. Mutta minäpä otan tuolta linjoille meidän tämän päivän vieraan Matin, niin Matti saa itse sitten hieman kertoa itsestään ennen kuin lähdetään tarkemmin aiheen pariin. Oikein hyvää huomenta, Matti, tervetuloa. Hyvää huomenta, kiitos. Tosiaan voitaisiin lähteä liikkeelle, että sä voisit vähän lyhyesti kertoa vaikka sitä, että minkälainen työura sulla on, eli olet yhteistyö- ja yhteiskehittämisen asiantuntija, tiimien kehittäjä, niin kerro omin sanoin lyhyesti, että kuka olet ja mistä tulet. Joo, kiva liittyä juttelemaan tästä yhteiskehittämisen teemasta, ja Hirvasen Matti on nimi, niin kuin taitaa tuossa ruudulla näkyä. Mä voisin sanoa, että jotenkin niin kuin, tietenkin aina monet asiat juontaa juurensa kauaksikin, mutta ehkä niin kuin, jos puhutaan tästä niin kuin yhteiskehittämisestä, yhteistyökulttuurista, tiimien kehittämisestä, niin kiinnostus siihen on herännyt ehkä tuolta opintojen myötä. Vuodesta 2003 starttasin silloin Jyväskylän tiimiakatemialla. Oppimiset ja se ehkä oppimiskäsitys siinä sai semmoisen hyvän mullistuksen, ja ylipäätään ehkä siellä heräsi kiinnostus tähän yhteistyön kehittämiseen, mitä ihmisten välillä tapahtuu ja niin kuin, miten sitä voidaan jotenkin kehittää, miten sitä voidaan saada näkyväksi ja näin. Et siellä tavallaan se tommoinen kipinä heräsi, ja sitten noin vuosi valmistumisen jälkeen 2008 perustettiin silloin se yhtiökumppanin kanssa yritys ja alettiin nimenomaan tiimien vuorovaikutusta ja tiimidynamiikkaa ja yhteistyötä kehittää ja kehiteltiin siihen tämmöinen työväline myöskin. Ja se johdatti sitten niin kuin tämmöiselle yhteistyökulttuurin kehittäjän uralle, että 2008 vuodesta astin aluksi yrittäjänä ja nyt sitten Humapin leivissä niin on tullut tehtyä tätä jo pidemmän aikaa. Et se on ehkä ollut semmoinen punainen lanka tässä, joka on koko ajan kulkenut mukana tavalla tai toisella. Tietyllä tavalla sieltä organisaation kehittämisen maailmasta nimenomaan siihen, että miten tiimit toimii parhaiten yhdessä ja sitä kautta totta kai yrityksen kyvykkyys tehdä erilaisia asioita paranee. Kyllä. Ennen kuin hypätään tuohon varsinaisesti niin sanotusti syväpäätyä aiheen pariin, mä voisin käydä tuossa pari asiaa ja vähän taustatusta, että miksi esimerkiksi tämän teeman pariin ollaan päädytty pitämään webinaaria. Tietyllä tavalla ehkä meillä Flumenialla taustana on myös se, että me viime keväänä tehtiin suomalaisille PK-yrityksille tutkimusta siitä, että miten nähdään markkinoinnin rooli osana yrityksen liiketoiminnan kehittämistä. Ja täällä meillä vastaajajoukosta erottui tietyllä tavalla selkeästi kaksi erilaista ryhmää. Eli meillä oli siellä, me puhutaan markkinointiin uskovista ja skeptikoista, eli tietyllä tavalla nähdäänkö markkinointi yrityksen investointina vai kulueränä. Ja tätä kahta joukkoa me tarkasteltiin sitten näissä seuraavissa tutkimuskysymyksissä, ja
syy esimerkiksi, miksi tämä yhteiskehittäminen on vahvasti meillekin noussut meidän omassa toiminnassa, niin liittyy tähän, että markkinoinnin rooli nähdään organisaatiossa hyvin eri tavoin. Eli osa erityisesti markkinointiin uskovista yrityksistä näkee sen, että markkinointi on osa liiketoiminnan kehitystä. Ja on paljon puhuttu meidän alalla pitkän aikaa siiloista ja siitä, että erityisesti myynnin kanssa toimitaan vähän eri tavoitteiden ja erilaisten toimintamallien pareissa, että pyritty näitä siiloja tietyllä tavalla yhteistyön tekemisen tavoilla purkaa, mutta mä näen siinä tosi paljon kehittämistä siitä, että yhteistyö ehkä ensimmäisessä vaiheessa saattaa olla sitä, että pidetään myynnin kanssa yhteiset palaverit, mutta käytännössä semmoista yhteistä ymmärrystä ja asiantuntijuuden jakamista harvoin näissä tapaamisissa syntyy. Eli tietyllä tavalla, että se yhteistyö on kaikkia osapuolia kehittävää, eikä niinkään, että raportoidaan vähän suoritteita, mitä jokainen on asioiden eteen tehnyt. Eli tietyllä tavalla täällä kyselytutkimuksessakin nousi aika vahvasti se, että markkinoinnin avulla menestyvät yritykset on jo rakentanut niitä yhteistyömalleja siihen yritykseen. Ja tosiaan tästäkin syystä me tätä teemaa tänään halutaan tästä teemasta puhua. Ja tosiaan tämä tutkimus on meidän sivuilta maksutta ladattavissa, ei edes tarvitse henkilötietoja jättää, vaan tuolta sivulta pystyy tämän koko tutkimuksen itselleen lataamaan. Mutta ihan selkeästi siellä yksi kantava teema on ollut tämä yhteistyön rakentuminen, ja lähdetäänpä oikeastaan siitä Matin kanssa purkamaan tietyllä tavalla termi yhteiskehittäminen, että mitä se oikeastaan tarkoittaa? Nyt on Matti sulla toi mikki mutella, kun olet siinä hetken aikaa. No niin. No niin, otetaan se ääni käyttöön myös. Varmaan tälle löytyisi useitakin määritelmiä ja ihan teoreettisia määritelmiä. Mä lähden ehkä nyt tästä niin kuin itse tietenkin, kun organisaatiokehittämisen maailmassa ollut, niin jotenkin, että mitä se itselle tarkoittaa siinä maailmassa, kun lähdetään kehittämään, on se sitten tiimiä tai työyhteisöä tai organisaatiota tai jotain ekosysteemiä, niin itselle ehkä tärkein periaate siinä, tai periaate, mutta ehkä ajatus on se tietynlainen kollektiivinen viisaus, että miten me otetaan sen porukan ajatukset ja kokemukset niin kuin, ja se tietotaito ja osaaminen siihen yhteiseen prosessiin käyttöön, mitä sitten ollaankaan tekemässä niin kuin sen, mikä se tavoite onkaan. Välillähän se voi olla, että tehdään sitä sisäisesti, jonkun tiimin sisäisesti tai organisaation sisäisesti. Välillä voi olla tiimien tai organisaatioiden tai liiketoimintojen välillä, että välillä voi olla yli organisaation rajojen ja asiakkaat mukaan ottaen. Useinhan kuitenkin tuohon yhteiskehittämiseen liitetään vahvasti se niin kuin asiakkaan mukaan ottaminen, mutta mä ajattelen, että toki riippuen mitä ollaan tekemässä, niin se ei välttämättä ole niin. Mutta ehkä se semmoinen kollektiivinen viisaus, että saadaan se tavallaan tieto ja kokemus, mitä ihmisillä on, jotka siinä prosessissa on mukana. Ja sitten ehkä niin kuin periaatteena mä mietin, että siihen kuuluu vahvasti sitten tämmöinen, ainakin itselleni semmoinen osallisuuden kokemus, on niin yksi, että miten sitä tehdään tavalla, joka tuottaa ihmisille sen kokemuksen, että mä olen tässä mukana, en kohteena, vaan niin kuin tekijänä tekemässä yhdessä, oli se rooli mikä tahansa. Eri näkökulmien kuuleminen ja jotenkin mukaan ottaminen, se on niin kuin toinen tärkeä periaate, kuinka sitä tehdään tavalla, jossa on se tapa mikä tahansa, kirjoittaen, puhuen, mitä tahansa teknologioita hyödyntäen saadaan ne eri näkökulmat mukaan. Se on tärkeä periaate. Ja sitten ehkä jonkunnäköinen prosessimaisuus, niin kuin tuo sana yhteiskehittäminen, että me kehitetään jotain vähän niin kuin vaiheelta ja sitten se sieltä lähtee jalostumaan ja kirkastumaan. Ja, että ei ennakkoon tiedetä vielä, mitä sieltä on tulossa ulos. Me tiedetään se prosessi on. Ja sitten luotetaan, että kun se näin tehdään ja meillä on oikeat ihmiset mukana, niin tulee hyviä tuloksia. Oli miten kävi. Tuo oli erittäin hyvin tiivistetty tuo kollektiivinen viisaus, koska juuri tämä, että saadaan eri yksiköiden osaaminen mukaan ja nimenomaan siitä ajatuksesta, että parhaat ratkaisut syntyy, kun saadaan erilaisia näkökulmia näkyväksi, että yrityksissä on hirveä määrä yleensä semmoista hiljaista tietoa, että se on jollain henkilöllä, mikä voi olla myös hyvin merkittävää, nyt jos ainakin itse aina ajattelee sieltä markkinoinnin näkökulmasta, että joku henkilö, joka työskentelee asiakkaiden kanssa, ja jos ei päästä oikeasti niin kuin siihen tietoon käsiksi, niin
käytännössähän silloin markkinointi tekee omiaan, jos ei olla niin kuin siellä kyllä. ymmärryksen ytimessä, ja tietyllä tavalla yhteiskehittäminen tuo sitä puolta ehkä mukaan siihen organisaation kehittämiseen. Mutta totta kai semmoinen pitkä kehittämisen prosessi, mikäänhän ei meillä tunnetusti ole aina valmiina. Niin, joo, se on hyvin sanottu, kyllä. Ja ylipäätään ehkä se näkökulma siihen, että mihin sanoit tuossa niin kuin markkinoinninkin osalta, tämä tutkimus nosti esiin, että mitä me nähdään tai mihin uskotaan. Että on se sitten tavallaan, että mikä on se uskomus, että millaisella prosessilla me saadaan semmoisia tuloksia, mitä me jotenkin ehkä halutaan saada aikaiseksi tai semmoista vaikuttavuutta. Niin. Ja ehkä tuossa yhteiskehittämisenkin saralla ollaan koko ajan semmoisen tietynlaisen jännitteen äärellä, että nopeat tulokset vs. pitkän aikavälin vaikuttavuus. Kyllä. On semmoista niin kuin jokaisessa yhteisössä ehkä semmoista tasapainoilua niiden välillä, että jotain pitää saada aikaiseksi nopeasti ja sitten on semmoisia prosesseja, jotka on niin kuin pidempiä, jotka on oppimisprosessia ja voi olla tämmöistä yhteiskehittelymäistä, Kyllä. Jotka tulee viemään aikaa enemmän tai vähemmän. Miten sä oman työhistorian näkökulmasta, sä oot pitkään ollut aiheen parissa ja tietyllä tavalla tämmöisen yhteistyökulttuurin kehittämisen parissa. Onko siellä jotain, mikä sulle on ollut ehkä niin kuin käänteen tekevä juttu, kun organisaatioiden kanssa olet työskennellyt, että sieltä on noussut ihan selkeitä hyötyjä sille organisaatiolle, että he on oppineet niin kuin työskentelemään ehkä eri tavoin, ottaa yhteiskehittämisen erilaisia menetelmiä mukaan, niin nouseeko sieltä jotain esimerkkejä, mitä voisit meille jakaa? No joo, nousee varmaan niin kuin esimerkkeinäkin tulee mieleen tämmöinenkin niin kuin esimerkki, ehkä juuri tuosta kun sanoit, että jotain eri lailla tekemistä, niin tuli mieleen tämmöinen hyvin jotenkin ehkä konkreettinen itselle silmiä avaava esimerkki siitä, että mitä vaikutusta sillä voi olla, kun me muutetaan jotain tekemisen tapaa tai tekemisen rakenteita. Ja muistan, että oltiin tästä varmaan 10 vuotta, niin kollegan kanssa tuolla eräässä poliisiorganisaatiossa saatiin kutsu sinne, ja meillä lähti siellä prosessi käyntiin, ja se oli tämmöinen ensimmäinen valmennuspäivä, ja noin 150 osallistujaa, johtoa ja esihenkilöitä tästä poliisiorganisaatiosta. Oltiin menossa sinne, ja sitten me matkalla vasta tajuttiin, että me ei ole muistettu kysyä, että minkälaisessa tilassa me työskennellään. Ja molemmat totesivat, että toivottavasti se ei ole niin kuin auditorio, tai toivottavasti ihmiset ei ainakaan istu silleen niin kuin luokkahuonemaisesti pulpeteissa, koska se, miten me tullaan toimimaan, on hyvin niin kuin osallisuutta tukeva ja vuorovaikutusta. Työskennellään paljon keskustellen ryhmissä. Ja kun me saavutaan paikalle, me huomataan, että siellä on, niin kuin, no ei onneksi auditorio, tasalattia, tila iso, mutta ihmiset istuu niin kuin rivivivissä, ylinjohto edessä ja siitä hierarkiassa alaspäin sinne niin kuin taaksepäin. Niin kuin kaikki on asettanut mukavasti paperit ja kahvikupit ja läppärit ja muut. Ja sitten me katsotaan toisiamme vaan kollegan kanssa, että mitä me tehdään. Ja molemmilla on varmaan sama ajatus, että me ei onnistuta tässä päivässä. Niin kuin tässä ei ole vaikuttavuutta, jos ei me muuteta sitä tilan muotoa. Ja sitten me jossain vaiheessa, kun alkupuheet siellä pidetty, niin esittäydytään. Ja sitten me sanotaan ihmisille, että nyt me tehdään niin, että meidän täytyy muuttaa tämä tila, koska me perustellaan tämän ja tämän takia, koska me tullaan tekemään hyvin, hyvin paljon niin kuin yhdessä keskustellen tätä työskentelyä. Siinä taisi olla teemana valmentava johtaminen, jos nyt oikein muistan. Niin. Ja senkin periaatteita mukaillen, niin meidän pitää päästä yhdessä tekemään. Ja kun me sanotaan, että nyt siirretään pöydät sivuun ja tehdään tuoleista tähän niin iso rinki kuin mahdollista, niin ne ilmeet oli semmoisia niin kuin hyvin epäuskoisia, että oletteko te ihan tosissaan, että niin kuin laitatte meidät tämmöiseen niin kuin tuolileikkiin. Mutta sen päivän päätteeksi, kun ihmiset oli siellä työskennellyt, me tehtiin semmoinen loppukeskustelu, missä noin 5 henkeä siitä porukasta vielä jutteli. Ja mulle jäi mieleen se yksi puheenvuoro, se oli varmaan ensimmäinen puheenvuoro, joka siinä ringissä käytettiin, kun he pohti sitä päivää, että mikä on ollut tärkeää. Niin he sanoivat, että tärkein asia tässä päivässä, joka auttoi meitä onnistumaan, oli se, että me muutettiin tämä tila alussa, tai te pakotitte meidät muuttamaan, niin kuin fasilitaattori. Koska se purki sen heidän totutun toimintatavan hierarkian, joka totta kai poliisiorganisaatiossa myös pitää olla, mielessä ajatellen heidän perustehtävää, mutta sen ehkä tyypillisen tavan toimia. Se tilan muutos sai aikaan semmoisia keskusteluja, jotka olisi ehkä ennen mahdollistanut
Tämä oli ehkä pitkä tarina, mutta se opetus oli siinä, että pienelläkin semmoisella asialla, on se tilan muutos tai jonkun toimintatavan muutos, niin sitten me saadaan erilaisia keskusteluja, ja erilaisten keskustelujen myötä me saadaan erilaisia lopputuloksia. Niin se oli ehkä semmoinen itselle opetus, että on se jonkun keskustelun rakenne, toimintatavan muutos, saatetaan uudet ihmiset tai uudet ryhmät keskustelemaan keskenään tai muutetaan tilaa, niin se voi olla tosi merkityksellinen se tekemisen tavan muutos, että me nähdään asiat vähän erilaisesti. Tietyllä tavalla just toi niin kun totutut yhteisen tekemisen tavat ehkä on itselle semmoinen teema, mitä monesti omassa työssäni törmään, että ollaan hirveän paljon sen tiedon niin kun jakamisen äärellä, ei niinkään vuorovaikutuksen ja tämmöisen yhteisen käsityksen luomisen äärellä, että Kyllä. miten oikeasti uskalletaan lähteä vaikka kehittämään organisaatio aivan uudella tavalla. Eli tähänhän kuuluu hyvin paljon sitä, että me keskustellaan asioita. Meillä on yhteinen ymmärrys ja se yhteisen ymmärryksen synnyttäminen on siellä yhteiskehittämisenkin keskiössä. Kyllä, joo. Se on juuri näin. Ja toki sitten tuossa nyt kun käytin esimerkkiä, niin me oltiin kaikki ihmiset oli fyysisesti samassa tilassa samaan aikaan. Jos ajattelee tämän päivän työtä, mitä se on aika monella meistä, niin kuin, ja sitä niin kuin, asiantuntijatyötä, tietotyötä tekevillä, niin se on kuitenkin tapahtuu monipaikkaisesti. Että siinä ehkä ajasta ja paikasta riippumattomuus on, niin kuin, tai niiden rooli on kasvanut ja muuttunut ihan erilaisiksi, että miten tavallaan sitä samaa voidaan sitten myös toteuttaa digitaalisia apuvälineitä hyödyntää. Että me voidaan luoda jotain yhteiskehittämisen menetelmiä tai prosesseja tai työtapoja niin kuin verkon välityksellä. Ja niin kuin ottaen huomioon, miten teknologia tässä niin kuin kehittyy, niin ne voi olla monin tavoin jopa monin verran tehokkaampi. Tai silleen, niin kuin me saadaan näkyväksi jopa enemmän sitä hiljaista tietoa ja yhteistä ajattelua sitä kautta. Kyllä. Juuri olin itse asiassa tuohon jatkavassakin kysymyksellä tai huomiolla, että tietyllä tavalla niin kuin digitaaliset työkalut on tuonut siihen mukanaan tämän, että se ei aina tarkoita sitä, että me ollaan aina samassa tilassa, samassa hetkessä tekemässä asioita, vaan sitä enemmänkin, että on yhteinen päämäärä ja tietyllä tavalla sen tiedon jakaminen. Ja mä näen kyllä tässä vahvasti myös semmoista, ehkä tulee myös omasta kokemuksesta, että ei välttämättä olekaan aina siinä hetkessä niitä parhaita ideoita, että tarvii ehkä vähän semmoista taustatietoa ja ehkä pureskelua omassa päässä. Ja voi olla, että niin kuin tunnistanut omassa työhistoriassakin, että ei ole aina siellä niin kuin ensimmäisenä kertomassa mielipiteitä, mutta että sieltä niin kuin tasaisemmin digitaalisten työkalujen kautta saadaan myös, ei pelkästään hiljainen tieto, vaan myös hiljaisten tieto, että pystytään eri menetelmiä käyttämään, että on se nimenomaan kirjoittaminen. Kaikki ei halua olla siellä välttämättä äänessä, että ne äänekkäimmät saattaa viedä hyvin paljon tilaa siinä läsnäolohetkessä, mutta nimenomaan rakentaa sitä kaikkien osallisuuden mahdollisuuksia, ja siihen nämä työkalut on kyllä erittäin hyviä. Tuli tuosta vielä mieleen, miten sanoit hyvin, niin tästä on jo useampia vuosia taaksepäin, kun ehkä vähemmän vielä tämmöisessä vaikka organisaatiokehittämisen maailmassa. Nämä digitaaliset työvälineet oli vielä läsnä. Mutta se oli ehkä ensimmäisiä kokeiluja, me tehtiin yhden ammattikorkeakoulun johdon ja esihenkilöporukan kanssa. Ihan semmoinen työskentely heidän valmennuksessa. Se tapahtui siis niin kuin etävalmennuksena tai tuolla verkon yli. Niin me laitettiin se 40 henkeä ihan yksinkertaisesti vaan kirjoittamaan, nyt en muista sitä kysymystä, mutta kirjoittamaan, jakamaan omia kokemuksia kirjoittaen yhteiselle digitaaliselle alustalle, jossa se valmennusprosessi kulki. Ja se oli hiljainen hetki, mä muistan, että kauanko me oltiin siinä 10 minuuttia. Ihmiset sai kirjoitella omia ajatuksia ja lueskella kollegoiden ajatuksia, tykkäillä ja kommentoida, ja yhtään ei puhuttu. Mutta valtavasti ajateltiin sillä 40 hengen porukalla, ja joku totesi sen jälkeen, että hän ei ole ikinä ennen niin kuin jotenkin oppinut ja vaikuttunut yhtä paljon kollegoiden ajatuksista kuin tässä 10 minuutin aikana, kun sai rauhassa tavallaan niin kuin itse jäsentää omia ajatuksia kirjoittain ja lueskella, mitä ne muut kollegat ajattelee. Vaikuttava hetki. Ja sitten tajusi, että aivan, ei me aina tarvita niin kuin puhetta. Että sitähän voi tehdä eri tavoin. Kyllä. Ja tietyllä tavalla ehkä just itselle on ollut merkittävä se, että sen niin kuin osallistamisen prosessin voi tehdä aika hyvin just eri-aikaisesti, että se ei tarkoita, että on toki se niin kuin lopullinen ehkä deadline jollekin asialle, mutta että kaikki pystyy osallistumaan myös oman aikataulunsa mukaan, mikä on aika monesti tärkeää, kun koetaan, että
pystytäänkö käyttämään resursseja siihen, että kaikki asiantuntijat otetaan yhteisen pöydän äärelle useampaan työpajaan, niin tietyllä tavalla yhteiskehittämisen menetelmät ja työkalut on enemmän rakentamassa sitä, että se on joustavaa niin kuin kokonaisuuden ja prosessin kannalta, eikä niin, että olisi organisaatiolle jotenkin raskasta tekemistä. Kyllä. En tiedä, mihin olit Sanna tästä seuraavaksi hyppäämässä. Mulla tuli yksi kuva mieleen, jonka ehkä jos haluat jakaa tässä kohtaa, niin voisi näyttää. Se on siellä varmaan otsikolla, miten hyödyntää yhteinen aika fiksummin. Niin tuli jotenkin juuri tuo, mistä puhuit. Joo, niin kuin tämä on nyt yksinkertaistettu varmaan ajatus juuri niin kuin tuohon liittyen, että kun huomattiin, että tämä tietysti tuli tuolla pandemia-aikana, niin ihmisille kokemuksena vahvasti näkyviä, että yhtäkkiä niin kuin oltiin tavallaan niissä Teams-putkissa ja palaveriputkissa, että me ollaan koko ajan tavallaan, niin kuin, se käsitys yhteistyöstä perustui siihen, että me ollaan niin kuin samaan aikaan Kyllä. ajattelemassa, tekemässä. Ja sitten niin kuin, totta kai kun aika on rajallinen, niin sitten varmaan moni turhautui siihen, että missä mä teen ne muut työt, missä mä ehdin ajatella ja niin kuin, vetää happea tai käydä vaikka ulkona tai mitä tahansa. Niin jotenkin olen niin kuin miettinyt sitä, mä muistan ihan konkreettisesti, mä olen miettinyt, että voisiko ajatella näin, että jos meillä on yleensä 2 tunnin palaveri jollain tiimillä, niin mitäs jos se olisikin vaan tunti? Me käytettäisiin nyt vaikka, että me lyhennettäisiin se 2 tuntia tuntiin, mutta sillä edellytyksellä, että ennen kuin me tullaan siihen tuntiin, niin jokainen olisi käyttänyt mielellään sen puoli tuntia niin kuin tuohon ensimmäiseen vaiheeseen, että meillä on joku alusta, mikä tahansa digitaalinen alusta se onkaan, jossa me itse ensin ehditään ajatella asiaa. Ja tässä mä olen tästä mieltä muutaman kysymyksen kautta, tai mikä se muoto sitten onkaan. Siellä voi olla videoita, materiaaleja tai muuta, mutta me valmistaudutaan. Ja sitten näen samalla, että mitäs muut ajattelee, koska he sinne myös tuottaa itse sitä sisältöä, kirjoittaen tai puhuen tai miten tahansa. Eli se on tavallaan oma ajattelu, mutta se on myös yhteistä ajattelua. Ja siihen käytetään hetki silloin, kuin minulle sopii. Eli minä itse määrään sen ajankohdan. Juuri näin. Nyt meillä on se, ei 2 tuntia, vaan tunti, tai mitä me nyt tarvitaan, mutta selkeästi vähemmän. Jolloin me voidaan jo lähteä liikkeelle, kun me ollaan yhtä aikaa siinä, että no hei, tämmöistä täältä nousee esiin. Ja nyt tietenkin tekoälytoiminnot on jo niin kehittyneitä noissa digitaalisilla alustoilla, että tekoäly voi auttaa, jos siellä on paljon sitä tavallaan sisältöä ja ajatusta, niin vetämään yhteen sieltä tärkeimpiä. Tämmöiset kysymykset täällä selkeästi puhututtaa. Jatketaanpa näistä. Eli silloin lähdetään jo niin kuin yhteisestä ajattelusta, ei enää siitä tiedon jakamisesta tai semmoisesta. Me ollaan jo vähän niin kuin liikkeessä. Ja sitten me voidaan ajatella, että eihän se niin kuin siihen lopu. Usein niin kuin tämmöiset niin kuin prosessit, niin kuin työ ei ole pistemäistä, vaan se on prosessimaista. Tuon jälkeenhän se keskustelu voi taas jatkua siellä samassa paikassa. Että hei, niin kuin nyt kun mä oon pari päivää tässä miettinyt, niin mulla tuli vielä tämmöinen ajatus mieleen. Ja silloin taas mä voin käyttää sen, on se 15 tai 30 minuuttia silloin, kun minun kalentereeni sopii. Eli silloin ehkä tullaan vähän joustavammaksi sen kanssa, me ei aina tarvita niitä 2-tuntisia. Me voidaan alkaa niin kuin ajatella työtä silleen, että se ei tapahdu tämmöisissä isoissa palikoissa, vaan se voi olla tämmöisiä pieniä hetkiä, missä se ajattelu kehittyy koko ajan. Kyllä. Ja nimenomaan ehkä tarttu tuohon kehittyy koko ajan, koska nimenomaan se semmoinen työn pistemäisyys ja on menossa tässä ehkä tuohon niin kuin markkinoinnin ja markkinointityön kontekstiin, mitä näen, että monesti ehkä se markkinointi ajatellaan hyvin suorittavana pistemäisenä työnä, ja tietyllä tavalla palavereiden rooli on ehkä semmoista, sanotaanko, niin kuin tietyllä tavalla suunnittelua, mutta aika vähän siinä on niin kuin semmoista jatkuvaa kehittämistä ja kehittymistä sen kautta, että me ymmärretään jotain asiaa paremmin siinä liiketoiminnassa. Ja tässä ehkä haen yhtenä hyvänä esimerkkinä markkinoinnin kontekstissa on asiakasymmärryksen kasvattaminen, mikä tietyllä tavalla on asia, mikä vaikuttaa siihen markkinoinnin onnistumiseen niin sisällöntuotannon ja kaiken tekemisen näkökulmasta, mutta silti me keskitytään tosi paljon semmoisiin, että milloin kampanja alkaa ja milloin se loppuu, ja nekin on tärkeitä, mutta että toivoisi enemmän siihen organisaation sisäiseen yhteistyöhön oikeasti uskallusta, että mennään sen äärelle, että puhutaan niistä asioista, että kaikkien ymmärrys kasvaa, eikä niin, että suoritteiden määrä kasvaa. Kyllä. Ja tähän mä oikeastaan haluankin pari slaidia näyttää tietyllä tavalla, miksi tässä yhteiskehittämisestä puhutaan markkinoinnin näkökulmasta, niin oikeastaan syy,
ennen jo tutkimustakin meillä Flumenialla ollaan tämän teeman parissa oltu, että ollaan todettu, että monesti semmoinen perinteinen markkinoinnin toimintamalli, on se sitten niin, että on yrityksellä ulkoinen kumppani tai sitten tuossa voi olla ihan samalla lailla yrityksen sisäinen in-house-toimija markkinoinnista vastaava, niin aika usein markkinoinnin semmoinen tärkein elementti siirtyy jonnekin ulkopuolelle, eli tilataan vaikka mainostoimistolta markkinointikumppanilta jotain, ja aika usein käy niin vielä, että he keskenään siellä vähän kreaa ja suunnittelee asioita, ja sitten tuodaan semmoinen valmis paletti sinne organisaatioon. Tämä on aika perinteinen tapa, ja ehkä me ollaan tässä tietyllä tavalla pitkän aikaa jo pohdittu, että semmoiset perinteisen markkinoinnin keinot ei enää nykypäivänä riitä. Eli meidän pitää niin kuin uudistaa koko markkinoinnin tekemisen tapoja ihan tietenkin unelmatilanteessa isommin. Eli sen sijaan, että miten se markkinointi on mahdollisesti siellä organisaation sisällä rakentamassa sitä asiakasymmärrystä, ja nimenomaan siinä ei perinteiset toimintatavat ole oikea ratkaisu, vaan siksi on syntynyt meilläkin vahvasti tämä yhteiskehittämisen ajatus siihen, että meidän pitää pystyä meidän työssä osallistamaan sen meidän asiakasorganisaation eri yksiköitä, ja monestihan se voi olla myös muutosta heidän nykyisiin toimintamalleihin, että joskus on sen todennutkin jo monta vuotta sitten, että enemmän oma työ on muutoksen läpiviemistä organisaatiossa tai muutoksen johtamista kuin varsinaista ehkä markkinoinnin käytännön tekemistä. Et siinä niin kuin markkinoinnin roolissakin ja viestinnän roolissa ihan yhtä lailla on isoja muutoksia tapahtunut viimeisten vuosien aikana. Mutta voitaisiin itse asiassa, Matti, vähän jutella siitä myös, että sähän olit meilläkin tietyllä tavalla rakentamassa vähän tämmöistä niin kuin uutta toimintamallia ja ajatusmallia siitä, että miten me pystytään kehittämään myös tämmöistä yhteiskehittämisen toimintamallia meidän organisaatiossa, joka tarkoittaa totta kai, että tehdään asiakkaiden kanssa yhteistyötä, yhteiskehittämisen keinoja. Miten näet, että tämmöinen niin kuin periaatteessa yhden yksikön näkökulmasta tai yhden toimialan näkökulmasta on järkevää toimintaa? Ennen kuin menen siihen vielä, niin tuo kuva oli mun mielestä todella oivalluttava, siis mitä näytit tuosta markkinoinnin roolista, vaan äsken vielä tuosta, että mikä se siirtymä on niin kuin tämmöisestä ulkoisesta kumppanista yhdeksi niin kuin osaksi tavallaan sitä liiketoiminnan kokonaisuutta ja muuta. Ja tämä on niin kuin mun mielestä semmoinen, mä itse ajattelen niin taas organisaation kehittämisen näkökulmasta, se suunta, mihin vahvasti uskon, että niin kuin ollaan menossa tai vähän niin kuin täytyykin mennä. Mulla tuli vähän mieleen, että just se ensimmäinen kuva, mikä näytit verran tämä, niin siinä on vähän niin kuin siirtymä vanhasta uuteen tietyllä lailla. Että tämä on varmaan niin kuin monilla toimialoilla, mä väitän, tulee olemaan sama, että tietyssä mielessä tämä malli, jota näytät, niin voidaan ajatella, että tämähän on niin kuin semmoinen tehokas ja nopea. Helppo. Niin, ja helppo ja vähän aikaa vievä. Me annetaan jollekin toimijalle, tässä tapauksessa markkinointikumppanille, toimeksianto. Ja kyllä, he tekee, ja toki varmasti kommunikoi ton markkinoinnista vastaavan kanssa siinä prosessin varrella. Ja sitten se tuodaan sinne muuhun organisaatioon. Tässä tullaan vähän niin kuin ehkä semmoiseen ajatukseen, kun on paljon puhuttu nämä niin kuin termit, jota kyllä aina niin kuin olen hirvitellyt pitkään, tämä jalkauttaminen. Että jalkautetaan jotain. Ja sitten niin vähän niin kuin tässä tulee mieleen se, että sitten lähdetään jalkauttamaan sitä, mitä on tehty sinne muualle. Ja sitten sehän on aina usein ihan hirveän työläältä. Ja sitten niin kuin, ja se ei tartu. Se ei tartu niin kuin ymmärryksenä ja vielä toimintana ihmisiin. Niin kuin, ja se tuntuu varmaan markkinoinnista vastaavalta tai markkinointikumppanilta. Tämä on niin kuin jotenkin mahdoton tehtävä, tai ainakin tosi pitkä tie. Versus sitten, kun se oli se seuraava kuva, jossa ajatellaan, että sitä lähdetään jo rakentamaan yhdessä. Meillä on totta kai liiketoiminnallakin tai organisaatiolla joku tavoite, mitä ollaan tekemässä. Mutta sitä lähdetään tekemään tavallaan niin kuin uudella tavalla, ja me saatetaan niin kuin ihmiset yhteisen asian äärelle keskustelemaan, niin tässä on niin kuin se yhteiskehittämistä, jos puhutaan yhteiskehittämistä, niin tässä on tavallaan se henki, että me lähdetään tekemään sitä niin kuin sillä tavoin, jossa sitä, niin kuin ei me tarvita jalkautusta, jos me ollaan tehty se prosessi jo niin, että se ymmärrys syntyy siinä prosessin aikana, kyllä, jolloin jokainen noista toimijoista ja ne ihmiset niin
on itse ollut rakentamassa, jolloin se kokemus, että hei mä tiedän jo mitä me ollaan tekemässä, mä oon tässä osallisena, mulla on rakentunut ymmärrystä jo tämän meidän tekemisen aikana siitä, että mitä tällä tapahtuu ja sen lisäksi, että nämä niin kuin eri toimijat ymmärtää paremmin toisiaan. Me ollaan niin yhteisen asian äärellä. Jolloin kun se yhteisen ymmärryksen määrä kasvaa, niin se keskustelukin lähtee muuttumaan jo aivan erilaiseksi. Ja niin kuin tähän suuntaan, että meidän on niin pakko mennä. Tietysti mielessä pois siiloista, ja se mikä on hyvin tyypillistä, niin kuin, että me tehdään asioita vähän niin kuin erillään, mutta sitten tavallaan se tieto ei kulje ja ymmärrys rakentaa välillä. Niin tämä on varmaan se suurin haaste. Ja niin kuin me ollaan varmaan, osa on jo ymmärtänyt sen potentiaalia, että hei, jos me tehdään tämä silleen niin kuin vähän erityyppisellä prosessilla, niin eihän me tarvita sitä jalkautusta enää, koska se on niin kuin tapahtunut jo siinä. Ja tietyllä tavalla siirtymä. Se semmoinen ajattelutavan siirtymä. Sitä se tietyllä tavalla mun mielestä enimmäkseen on, että mä ainakin näen niin kuin markkinoinnin näkökulmasta, että on tosi paljon semmoisia olettamuksia, ja sitten näitä olettamuksia siirtyy siellä organisaation sisällä, ja koskaanhan niitä ei tietyllä tavalla lähdetä purkamaan. Eli kun on aina totuttu tekemään tietyllä tavalla, markkinointi hoitaa tämän, ja sitten on helposti tämä nyt ehkä mun tuska työurani ajalta, niin on helppo aina, jos myynti ei vedä tai joku ei onnistu, niin markkinointihan on aika helppo silleen syyllistää. Siitä on huonosti markkinoitu. Ja mä koen taas, että siinä monessa kohtaa, erityisesti tämän kuvan näkökulmasta, erittäin oleellinen lenkki on tuo myynnin näkökulma ja yhteistyö ja nimenomaan yhteisen ymmärryksen rakentaminen siitä näkökulmasta, että ei pelkästään saada palautetta siitä, että nyt tuli huonoja liidejä, vaan edelleenkin sitten se keskustelun avaaminen siitä, että mikä siellä on ollut huonoa, mitä siellä on tapahtunut, ja oikeasti niin kuin purkaa se, koska aika paljon siellä on semmoista niin kuin, tietyllä tavalla joku tieto siirtyy, mutta ymmärrys ei siirry, ja ymmärrystä tapahtuu siellä, kun myynti keskustelee asiakkaiden kanssa. Ja yhtä lailla erittäin tärkeä sidosryhmä, varsinkin asiantuntijapalveluissa, on tuo palvelutuotantoa tekevä henkilöstö, jotka näkee erityisesti sen, että miten se heidän palvelun arvo syntyy siellä asiakastyössä ja asiakaskohtaamisessa. Ja tämä on aika monessa organisaatiossa just se kohta, että ei me voida käyttää asiantuntijoiden aikaa tähän. Ja itse näen, että voisiko miettiä, että olisiko semmoisia keinoja, että miten asiantuntijoita voidaan osallistua heidän aikataulun ja joustavamman tekemisen tapojen mukaan. Se ei tarkoita, että me istutetaan ihmisiä työpajoissa monta kertaa. Ja varsinkin ehkä tämä konteksti, että on alkuun aina työpaja ja sitten voidaan tehdä vuosiasioita, että niihin ei oikeasti edes palata, että mihin suuntaan pitäisi asioita kehittää. Ja tämä varmaan juuri tarttuu mun mielestä yhteen oleelliseen niin kuin varmaan haasteeseen usein, että tämä malli, mikä tässä nyt näkyy, niin tässähän niin kuin helposti mielletään, että tämä on niin kuin tosi raskas ja tämä vie aikaa ja ei meillä ole tämmöiseen niin kuin nyt mahdollista lähteä, että niin kuin istua niin kuin työpajoissa. Joo. Se ei tarvitse olla niin. Niin tavallaan nyt mietitään, että minkälaisia työvälineitä on niin kuin, ja teknologiaa meillä on käytössä. Niin tavallaan semmoisen prosessi, jossa tämä toimijaporukka yhdessä työstää sitä, niin totta kai siellä on varmaan niin kuin ihmisiä, joilta se vie väistämättä enemmän aikaa. Se ei tarvitse kaikille, että tehdään niin kuin uudella tavalla, mutta että se läpinäkyvyys on ehkä keskeinen. Ja ihmiset, se ymmärryksen luominen, että tämä porukka keskustelee jo keskenään, niin se on niin kuin tosi tärkeänä. Ja toki on siinä joku ajallinen investointi, on varmasti laitettava siihen. Mutta se maksaa varmasti, mä uskon siihen taas, että se maksaa itsensä takaisin, koska me tullaan sitten tilanteeseen, joka nyt näkyy muillekin niin kuin yhteiskunnan osa-alueilla. Niin kuin puhutaan paljon tästä häiriökysynnästä. Jos me aluksi tehdään sitä hyvin kapeasti ja siilomaisesti, niin kuin one-to-one vaikka asiakkaan kanssa, ilman että se tietoisuus leviää muualle, niin sitten me aletaan, jossain kohdin me tullaan semmoisia ongelmia ääreen, että sitten niin kuin, kun se tieto ei ole kaikilla osapuolilla, niin jokainen yksitellen yrittää sitä vähän niin kuin vaikka nyt asiakasta palvella tai ratkaista sitä ongelmaa tässä tapauksessa. Että jos me tehdään se, niin jos emme tehdä sitä tällä tavalla, niin lähtee väistämättä tulee niitä tilanteita vastaan, että me joudutaan käymään ihan hirveästi keskustelua sitten myöhemmin sen ymmärryksen rakentamiseksi tai asiakkaan auttamiseksi, jos ei sitä ole tehty siinä alkuvaiheessa. Kyllä. Ja tietyllä tavalla vähän tuohon häiriökysynnän vähän tematiikkaan liittyy vahvasti just myynnin ja markkinoinnin yhteistyö ja tietyllä tavalla sen
yhteisen ymmärryksen rakentaminen, joka tulee sitten vastaan joka tapauksessa jossain kohtaa. Ja kun sitä ei ole rakennettu, sitä yhteistä ymmärrystä, että mikä vaikka sen oikeanlaisen liidin määritelmä on ja minkälaisia asiakkaita halutaan ja minkälaisista ratkaisuista he on keskustelleet asiakkaiden kanssa, niin sehän vie myynnin aikaa ihan hirveästi, kun sinne tulee vääränlaisia niin kuin myyntineuvotteluita. Eli tietyllä tavalla sitten se aikasyöppö tulee siellä kohtaa, kun sitä ei lähdetä rakentamaan niin, että se kehittää myös myynnin työtä, koska markkinointihan tekee sitten niitä mainoksia siellä jossain omassa poterossaan, vaan nimenomaan, että vaikka tämäkin niin kuin meidän ajatus tuo vahvasti niin kuin markkinointivetosta kehittämistä yrityksiin, niin tietyllä tavalla mä näen, että kenen tahansa vastuulla se voi olla, mutta aika usein ollaan niiden asioiden äärellä, mitä markkinointi omassa työssään ja esimerkkinä vaikka sisällöntuotannossa tarvii. Eli sisällöntuotannon syntyminen on oikeasti enemmän sitä, että ymmärretään arvon luomisen perusteita, mitä siellä palvelutuotannossa tapahtuu. Sen sijaan, että keksitään ideoidaan blogiartikkeleita ihan niin kuin sen takia, että kun niitä pitää kirjoittaa. Niin, joo, ja tässä tullaan siihen, mulla on semmoinen niin kuin koko ajan mielessä tämmöistä vähän niin kuin keinulauta tai yksi jännite on tämä just niin kuin nopeat tulokset vs. pitkän aikavälin vaikuttavuus. Mä en muista sanoa tuossa alussa jo, mutta siis että tässäkin tulee mieleen se, että jos meillä on niin kuin usko ja niin kuin, jos me investoidaan siihen alussa aikaa, niin se tulee maksamaan itsensä takaisin niin kuin vaikuttavuutena, pitkän aikavälin vaikuttavuutena. Versus jos me halutaan nopeita tuloksia, niin se oli just vähän yksi edellinen malli, että annetaan se jollekin, joka tekee, ja sitten me saadaan niitä suoritteita tai niitä tapahtumia kyllä aikaiseksi, että hei, nyt me on tehty tämmöistä ja tämmöistä, ja kun verkkosivuilla on tehty tuommoisia uudistuksia, ja nyt uutiskirja lähtee, että me saadaan suoritteita, mutta me ei saada sitä vaikuttavuutta, koska se on hyvin irrallinen vielä siitä koko organisaatiosta. Ja niistä kyllä. Että tämmöinen jännite tässä on varmaan kaikilla organisaatioilla, että nopeat tulokset versus se pitkän aikavälin niin kuin vaikuttavuus, että mitä valitaan missäkin hetkessä tai mihin uskotaan. Kyllä, ja tuossa ehkä vielä markkinoinnin näkökulmasta on mun mielestä semmoinen asia, että kun eletään aikaa, että kaikki kanavat on kaikkien käytössä, se ei tuo enää millään lailla ehkä kilpailuetua yrityksille siinä, että otetaan markkinointikumppani, joka tuo jonkun uuden kanavan, vaan enemmänkin mä näen, että pitäisi palata sinne perusasioiden äärelle, ja tietyllä tavalla se, että niin kuin lisätään suoritteiden määrää, ei tuo tuloksia, voi hetkellisesti tuoda, että se näkyvyys kasvaa, mutta se, että pystytään oikeasti vaikuttamaan potentiaalisen asiakaskunnan mielikuviin ja siitä, että tämä on se oikea organisaatio, kenen kanssa yhteistyötä halutaan tehdä, niin ei se ole mikään, sitä ei tehdä mainoskanavilla tai yksittäisillä kanavilla. Ja silloin tarvitaan sitä koko organisaation. Sanotaanko nimenomaan, ei välttämättä sitä semmoista, niin kuin, tarvitaan sitä ajallista panostusta, mutta enemmänkin tässä on kyse siitä yhteisen ymmärryksen ja oliko se kollektiivisen viisauden, mitä ollaan niin kuin koko liiketoiminnalla tekemässä. Että se ei ole vaan tiettyjen ihmisten etu tietää niistä asioista, vaan että ymmärrys kasvaa ja sieltä syntyy sitten ehkä erilaisia ratkaisuja myös siihen markkinoinnin tekemiseen. Kyllä. Uskoisin monesti jopa, että vähemmän ja laadukkaammin kuin enemmän ja paljon ja isoja budjetteja, niin kyllä. Eri tavalla tehdä voidaankin saada pienemmällä tekemisellä paljon vaikuttavampaa tulosta aikaan. Mutta kysyit Sanna multa aikaisemmin siitä meidän yhteistyöstä. Mä tartuin vielä tähän kuvaan. Kyllä. Jos tuntuu vielä, että haluat mennä sinne, niin toki jutellaan siitäkin aiheesta. Niin ehkä vähän tuohon, niin jos mietitään tämän markkinoinnin näkökulmaa, niin minkälaisia ehkä sun osaamisen kautta, niin minkälaisia osallistamisen menetelmiä sä pystyisit vinkkaamaan ihmisille, jotka ei ole koskaan tietyllä tavalla ehkä on tottunut siihen palaverikulttuuriin, että minkälaisilla pienillä asioilla pystyisi sitä niin kuin palaverin ja osallistamisen tapoja tuoda sinne yrityksiin? Nyt heitit hyvä. Joo, tässä olisi helppo alkaa viisastelemaan jotain semmoisia, niin kuin, että kun teette näin, niin varmasti onnistuu. Työtapojahan on valtavan paljon,
Ja sitten ehkä itse on ajatellut niin, että jos puhutaan tämmöistä vaikka osallisuutta tukevista työtavoista, tai jos fasilitointimenetelmiä on maailman pullollaan kyllä. Ja tossakin on, niin lähtisi aina liikkeelle siitä, että mitä ollaan tekemässä, että ei mennä menetelmä edellä, vaan mennään ehkä se niin kuin tavoite edellä, että miten me lähdettäisiin jotain tekemään. Että pienimmilläänhän se voi olla juuri vähän sen tyyppistä, mitä mä kerroin siitä ammattikorkeakoulun esihenkilöporukan kanssa, että kun me ollaan yhdessä, jos se on niin kuin tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin Teams-tyylisesti toteutettu palaveri tai mikä tahansa, niin että yksinkertaisimmillaan otetaan sinne mukaan vaikka niitä hetkiä tai elementtejä, että kirjoitetaan yhdessä, vaikka siihen Teamsin chattiin tai johonkin muulle yhteiselle alustalle, mihin me ollaan työstämässä. Niin jos puhutaan tämmöistä, että miten me saadaan se kollektiivinen viisaus näkyviin kaikkien ajatusten käyttöön, niin ja varsinkin tämä korostuu, että jos meillä on vähänkin isompi porukka, jos me mennään jo niin kuin sanotaan 4-5 hengestä ylöspäin, niin alkaa olla jo niin paljon, että niin kuin se osallisuus väistämättä alkaa muuttua, tai se dynamiikka semmoista, että vain muutama on äänessä ja muut on hiljaa, jolloin tavallaan se kirjoittaminen voi tasapuolistaa sitä, että me saadaankin kaikkien ajatukset näkyviin ja ehkä sellaisia ihmisiä aktiiviseksi, jotka ei aikaisemmin ole ollut aktiivisia. Se on varmaan niin kuin pienimmillään se vinkki, mitä se voi olla. Sitten jos mä ajattelen niin kuin ehkä taas hyvin toisenlaista tilannetta, missä itse on ollut mukana, tai ilo ollut mukana tehdä tämmöisiä alun perin tuolta LUT-yliopistosta lähtenyt innovaatio, tämmöinen Fast Expert Teams, joka on ihan tämmöinen, voi sanoa, innovaatioprosessi tai menetelmä, mikä on kehitetty sillä professori Kirsi-Maria Blomqvistin niin kuin johdolla, joka on taas semmoinen hyvin vahvasti perustuu siihen, että meillä on joku usein yhteiskunnallisesti iso haaste. Puhutaan sitten työllistymisestä tai kansainvälisten osaajien saamisesta Suomeen, johon me kootaan, ja Kirsi-Maria laittoi sen itse asiassa liikkeelle, tai se koko innovaatio syntyi silloin pandemian alkuaikoina, että hänen missio oli estää Suomea halvaantumasta, siis että miten me pidetään Suomi Oy AB toimintakykyisenä, ja hän kasasi 100 eri alojen asiantuntijaa niin kuin yhteen digitaalisesti hyvin nopeaan prosessiin. Mä muistan, kestikö se 4 viikkoa. Tämä 100 asiantuntijaa organisoitui tiimeiksi ja ensin mietti, että mitkä on ne kysymykset, mihin meidän pitää vastata, jotta Suomi pysyy toimintakykyisenä. Ja sitten nämä 100 asiantuntijaa löi päät yhteen ja teki sen täysin digitaalisesti hyvin nopeasti ja tuottivat ratkaisuja. Ihan siis konkreettisia ratkaisuja tämmöisissä niin kuin nopeasti muodostetuissa asiantuntijatiimeissä. Sitten isoimmillaan se voi olla, kun ton tyyppisiä on päässyt sen jälkeen fasilitoimaan. Tässä ensimmäisessä mä en ollut mukana, mutta sitten on syntynyt useita tämmöisiä eri tarpeisiin syntyviä samantyylisiä prosesseja. Niin sitten taas, että miten sä fasilitoit semmoista niin kuin hyvin isoa moninaista joukkoa ihmisiä, jotka ei välttämättä ole koskaan tavannut ennen ja lähtee työstämään haastetta yhdessä, niin sit siihen tarvitaan jo toki niin kuin, hyvä teknologinen alusta. Siihen tarvitaan niin kuin hyvä rakenne, miten se prosessi etenee, jotta tiimit voi työskennellä siellä ja kohdata toisiaan. Ja semmoista jo ehkä voi sanoa, että niin kuin paljon semmoista digitaalista fasilitointiosaamista, jolla sä pystyt tuommoisen prosessin niin kuin luotsaamaan, ja sitten siellä sisällä on sitten valtavasti menetelmiä. Tämä nyt oli ehkä vain esimerkki sitten taas semmoista toisesta päästä, että, niin kuin, että kaikki on mahdollista, mutta sitten siinäkin ollaan niin kuin ratkaisemassa Suomen ongelmaa 100 hengen joukolle, jotka ei ole ikinä tavannut, niin ehkä menetelmät on sitten hyvin erilaisia kuin jos me ollaan ratkaisemassa 5 hengen tutulla tiimille jotain asiakkaan ongelmaa, niin ehkä just se tavoite edelle lähteminen on siinä se keskeinen juttu. Tämä nyt meni ehkä vähän ohi siitä sun kysymyksestä. Ei, mä ehkä tuossa niinku, tietyllä tavalla itse näen sen just markkinoinnin näkökulmasta tätä kuvaa, kun tässä vielä katon, niin jos sitä lähtisi vaikka niinku prosessinomaisesti rakentavaan, niin siihen liittyy paljon tuommoisia erilaisia teemoja, vaikka myynnin haasteet tai ehkä markkinoinnin haasteet tai just ton asiakasymmärryksen haasteet, että niinku löytää ne semmoiset konkreettisemmat tavoitteet, mihin me ollaan hakemassa niin kuin
ratkaisua tai kehitystä, ja Kyllä. sitä kautta tietyllä tavalla lähtee miettimään, että miten se kokonaisuus siinä rakentuu, että varmastikin siinä puhutaan enemmän siitä koko asiakashankinnan polusta, mihin liittyy montakin asiaa, ja markkinoinnissa sen teeman äärellä. Mutta mulla oli yksi esimerkki just tuosta kanssa, että on isomman porukan osallistaminen, ja käytännössä niin kun ollaan jaettu tässäkin tapauksessa digialustalle ajatuksia, että olikohan noin 30-40 henkeä siinä markkinointistrategiatyössä mukana, ja tietyllä tavalla ensimmäiset työpajat keskittyikin siihen, että vaikka me ollaan läsnä, niin me kirjoitetaan sinne, ja kaikki näkee ne ajatukset, että tietyllä tavalla semmoisen yhteisen ymmärryksen rakentaminen oli se ensimmäinen tavoite, ja sieltä muistankin kommentin, että joku siellä huomioikin sitä, että ei hitsi, että miten me ajatellaankin samasta asiasta niin eri tavalla, että miten niin kun liittyy markkinoinnin teemoihin, mutta että sitten taas eri tavalla nähdään se sama asia siellä organisaation sisällä, niin ihan ensimmäisenä varmaan olisi ihan hyvä, että ollaan niin kuin samalla kartalla ja saadaan siitä se keskustelu aikaiseksi, että hei, nyt me ollaan nyt sitten senkin työpajan päätteeksi tietyllä tavalla niin kuin siitä massasta saatiin muodostettua vaikka selkeät 3 asiaa, jota me yhdessä ollaan ajateltu. Kyllä, joo. Se on hyvin sanottu, joo, että riittävästi samalla kartalla, niin se on niin kuin jotenkin jo Koska jos me puhutaan koko ajan aivan eri asioista, niin kun, ehkä tämä tulee mun markkinointitaustasta, että monesti koen, että puhutaan mainonnasta, ja tämmöisissäkin työpajoissa monesti on silleen, että tänään me ei puhuta niistä asioista, vaan täysin muista. Joo. Et varmasti toi on yksi ehkä selkeä haaste näissä, kun lähdetään viemään tämmöisiä prosesseja, että me ajatellaan tai meidän ymmärrys on erilainen, mutta lopputuloksenahan pitäisi pystyä rakentamaan sitä yhteistä ymmärrystä. Tuohon täytyy vielä täydentää silleen se, mikä ehkä, niin kuin, jos puhutaan vaikka tästä yhteiskehittämistä tai tästä kuvasta, niin ainahan voi olla, tai mun mielestä tarvitaanko siihen prosessiin sitten ehkä joku pienempi porukka, joka siitä suuresta määrästä sitä kollektiivista viisautta, on se sitten tekoälyavusteisesti tai miten tahansa, kasaa sitten taas sen jonkun oleellisen ja tavallaan tiivistää. Ja sitten taas sen äärellä taas sit lavennetaan ja jatketaan. Että se on vähän tämmöistä niin kuin hengittävää liikettä tai sydämen pumppausta, että välillä niin kuin, niin kasataan siitä se viisaus, sitten se taas laitetaan niin kuin jotenkin työstettäväksi ja siitä kasataan. Ja sitten ehkä se mielikuva, että, ei niin kuin, että okei, että yhteiskehittäminen on hidasta ja niin kuin tämmöistä, että kaikki vaan koko ajan nyt jotain viisautta yhdessä kehittää. Kyllä, mutta kyllähän siinä tarvitaan joku porukka, joka myös vähän niin kuin sysää sen liikkeelle, johtaa sitä ja tekee myös päätöksiä tai rajauksia tai valintoja. Ja se on pienempi porukka, mutta se tapahtuu siitä yhteisen työstön perusteella. Sen tavallaan niin kuin tiedon pohjalta. Joo. Mä huomaan, että meillä tosiaan kellokin käy tästä aiheesta. Voitaisiin kyllä jatkaa paljonkin juttuja. Miten ehkä tähän niin kuin tiivistettynä tätä kokonaisuutta ehkä, että miten sä näet, että juuri tämä, että koetaan, että tapahtuuko siellä jotain muutosta siellä organisaatiossa, että miten sä näet, että mitkä on suurimmat hyödyt yritykset tai organisaatioille tämmöisen lähestymistavan käyttöön ottamisessa, että ruvetaankin rakentamaan enemmän yhteiskehittämisen menetelminä? No siis tässä olisi kiva vetää jotain lukuja hihasta, mutta se on niin kuin jotenkin myös tosi haastavaa, niin kuin mahdotonta sanoa, mikä on se hyöty, että me lähdetään tekemään nyt vaikka, niin kuin nyt mä käytän tätä sun kuvaa esimerkkinä, markkinointia tällä tavoin, eikä sillä tavoin, mitä aikaisemmin näytit se kuva. Ja varmasti nyt voi olla tästäkin tutkimusta kyllä löytyisi niin kuin eri näkökulmista peilattuna, ja varmasti löytyy. Mutta mä ajattelisin niin, että se on niin kuin vaikuttavampaa, että me tavallaan panostetaan ja investoidaan siinä alkuvaiheessa niin kuin jo tosi paljon semmoiseen niin kuin malliin, missä me otetaan porukka mukaan yhteiseen prosessiin ajattelemaan yhdessä ja saamaan myös se kokemus siitä, että hei, mä olen myös työstämässä nyt tätä jotenkin niin kuin tätä asiaa, tärkeää asiaa, mitä me ollaan tekemässä tässä yhdessä. Niin se ymmärryksen luominen tavallaan siinä alkuvaiheessa ja jotenkin se osallisuuden kokeminen, että tätä tehdään yhdessä, niin ne tulee kantamaan niin kuin sit jotenkin myöhemmin
Mä uskon, että tavallaan se investointi maksaa itsensä moninkertaisesti takaisin sit sen matkan varrella lopputuloksena. Niin se on varmaan niin kuin semmoinen ajatus siitä, että se on loppujen lopuksi niin kuin nopeampi tie. Se helposti ajatellaan, että tämä on nyt jotenkin aikaa vievämpi tie, että me otetaan isompi porukka tähän mukaan miettimään. Niin ehkä sen ajattelumallin kääntäminen johonkin toiseen, että ei se välttämättä ihan näin olekaan. Vähän niin kuin esimerkkinä sitä, että jos ajateltiin jossain vaiheessa, että se on aina tehokkainta yhdessä tekemistä, että me tullaan samaan aikaan, on se sitten fyysisesti tai verkon välityksellä keskustelemaan, niin kyllä välillä se on, mutta ei se aina ole. Niin ehkä niin kuin tässä ajatuksessa myöskin, että uskalletaan nähdä ja myös kokeilla asioita vähän niin kuin uudella tavalla, niin mä uskon, että tämä, se maksaa itsensä takaisin kyllä. Ja mä näen ehkä, monesti varmaan voi olla siinä semmoisiakin pelkoja jossain, kun tuodaan vaikka just eri liiketoimintayksiköitä, ja kun ei ole siinä vaikka myynnin arjen tekemisessä mukana näin markkinoinnin näkökulmasta, että niin kuin jää semmoista tietynlaista osaamista, että ei ole sitä myynnin ammattiosaamista, mutta tietenkin tässä just se, että mistä asioista lähdetään keskustelemaan ja miten aihetta niin kun rakennetaan yhdessä ja kuinka siinä se osaaminen ja ymmärrys kasvaa. Ei tarkoita, että kaikkien pitää olla sitten kaiken alan asiantuntijoita, vaan että nimenomaan riittävällä tasolla ratkotaan yhdessä niitä organisaation kehittämisen kohteita. Just näin. Tuleekohan mulla vielä täältä joku tiukka kysymys? Mä tuosta vielä kurkkaan, että jos siellä linjoilla tulee chattiin kysymyksiä, niin otetaan toki vastaan, mutta varmaan pikkuhiljaa voitaisiin ruveta laittamaan tätä webinaaria tietyllä tavalla purkkiin. Eli tosiaan yhteiskehittämisen teeman parissa oltiin ja aika vahvasti myös siellä markkinointinäkökulmasta, että ollaan ajassa, että semmoiset perinteiset toimintamallit ja tietyllä tavalla ehkä jos mä mietin kaikkea markkinointia ja tietoa ja sisältöä, meillä on netti tällä hetkellä pullollaan, että miten oikeasti sitten yritykset voi erottautua kaikesta tästä massasta, niin kyllä mä näen, että se ratkaisun avain löytyy nimenomaan sieltä yrityksen sisältä, eikä sieltä ehkä ulkoistetusta helposta ratkaisusta, jossa joku muu tekee jotain suunnitelmia, eikä se tule sieltä yrityksen ytimestä. Niin tuli mieleen tolleen, kun sanoit, niin vähän, että niin kuin markkinoinninkin kontekstissa, et sanon ihan näin, mutta jotenkin muotoilut, että pelkästään niillä niin kuin teknologioilla tai työvälineillä ei enää erotuta, vaan toimintatavalla. Se voi olla se erottautuva tekijä, vaikka niin kuin, jos ajatellaan markkinoinnin vaikuttavuutta. Kyllä. Ja paljon puhutaan tietyllä tavalla yrityksen kilpailuedusta. Mä näen siinä paljon semmoisia tekijöitä, mitkä syntyy siitä yrityksen tavasta tehdä asioita. Eli mennään just tuonne palvelutuotannon pariin. Näen, että on varmastikin monta kilpailutekijää, jotka synnyttää yritykselle kilpailuetua, ja nämä on niitä asioita, mistä sen markkinoinnin pitäisi pystyä puhumaan, eli tuottamaan sitä sisältöä, ja se ei suinkaan ole mikään helppo juttu, mutta sitten taas tietyllä tavalla, jos rohkeasti sitä lähdetään sieltä yrityksestä kirkastamaan, niin mä näen, että taas se vaikuttavuus, se markkinoinnin menestymisen näkökulmasta ja markkinoinnin onnistumisen ja sitä myöten myös markkinoinnin roolin vahvistumisen näkökulmasta on entistä parempi ja vaikuttavampi kokonaisuudessaan. Mutta me ei saatu kysymyksiä tuolta meidän paikalla olleilta kuulijoilta, mutta toki mielellään vastaillaan kysymyksiä, jos niitä jälkikäteenkin tulee, ja tullaan tallennetta laittamaan jakoon. Ja haluuko Matti vielä tähän loppuun nostaa jotain, miksi juuri yhteiskehittäminen? Vaikka olet sitä kyllä tässä tuonut. Vielä loppukiteytys. Kyllä. Varmaan tuossa äsken tuli jo sitä, yritin jollain tavoin niin kuin sanottaa, että niin kuin en tiedä, että osaanko enää mitään viisasta tähän kohtaan lisätä. Niin kuin, toivotan. Siis kiitos Sanna, kun sain tulla juttelemaan ja kyllä. jakaa ajatuksia tästä teemasta.
johon kuitenkin niin kuin vahvasti uskon, että tämä on se suunta, jota tarvitsemme lisää. Kyllä, ja kiitoksia erittäin paljon sulle, että Matti pääsit paikalle, ja tämä on mun mielestä mielenkiintoinen teema, mitä näen, että markkinoinnin, on se sitten ehkä markkinointitoimistojen näkökulmasta, mutta myös rohkeasti markkinoinnin tehtävissä olevien henkilöiden on hyvä lähteä miettimään, että miten pystyttäisiin asioita tulevaisuudessa tekemään vaikuttavammin sen sijaan, että niin kuin jossain vaiheessa taisin sanoa, enemmän suoritteita ei ole kyllä monestikaan se paras ratkaisu, vaan ehkä enemmänkin, että miten sitä markkinointia tehdään laadukkaammin, ja siihen uskon kanssa, että yhteiskehittämisen menetelmät tuo siihen paljon apuja. Kyllä. Ja koko organisaation tietyllä tavalla myöskin sisäisen yhteistyön vahvistamiseen. Mutta hyvä, mä haluan kiittää teitä, ketkä tänään pääs linjoilla, ja varmaan sitten myös tallenteen parissa meillä on kuulijoita, ja erityisesti Matti, kiitos, että pääsit tänään paikalle, ja ei muuta kuin toivotellaan oikein hyvää loppuviikkoa ja torstai-päivää. Kiitoksia teille. Moikka.